Ja oikein paljon tervetuloa Myyrän toinen jakso. Tänään löytyy meidän YouTube-kanavalta, eli jos sä oot koukus, niin tilaa koukus. No joo, okay. Aika hyvä. Eli päästään toisen jakson pariin. Sarjan ideana on, että täällä on 10 kaverin joukossa yksi myyrä. Joka jaksossa tippuu yksi kaveri pois ja tässä jaksossa tippuu ensimmäinen jäsen. Koitetaan tänään ottaa vähän lisää selvää. Tai siis sinä koitat. Minä koitan. Ekan jakson perusteella en oikein saanut ihan hirveästi mitään irti, että kuka voisi olla myyrä. Mutta jos et sä ole nähnyt sitä ekan jakson, niin mä suosittelen katsomaan sen ekan jakson ekaksi, koska tää sarja on sellainen, mitä on paljon helpompi seurata, kun sä oot nähnyt kaikki aikaisemmat jaksot. Pystyt epäilemään itse siellä ruudun takana, että kuka se myyrä olisi. Minä siis tiedän ohjelmasta kaiken, koska olin siinä mukana. Rope ei tiedä ohjelmasta mitään, koska mä olen tarkoituksella pimittänyt kaiken tiedon häneltä. Kuka on myyrä, mutta kusettaminen on aina mahdollista. Pidemmittä puhetta. Nyt me mennään katsoa jakso numero 2. Tää on tosi vaikea, kun täällä ei ikinä niinku saa olla rauhassa. Täällä on aina jengi pyörimässä ympärillä. Siis tavoitteena on, että todellakaan vielä lähde menemään minnekään. Joo ei, don't worry Ilari, et sä lähde mihinkään. Onks sun semmonen fiilis? On, ei Ilari lähde. Ei. Sulla on semmonen fiilis? Joo. Nois. Tämä on vain teidän. Sit pitää keskustella mun mielestä myös niin kuin luottamuksesta ylipäätään. Täällä on joku liitto. Kyllä aika diipisti tässä juttelee. Okei. Okay. Joonan ja Ilarin suhteen kautta niin musta tuntuu, että luotan Ilarin aika paljon. Okei. Okay. Se on hyvä. Eli siinä on, niin, siinä on semmoinen kolmio. Teillä on niinku vähän niin kuin low-key liitto. Niin, tai vähitellen tulee, musta tuntuu. Okay, oh my god, mulla tulee visio tästä. Virkein mieleen, kun tekemään tehtävä. Kesken, jengihän oli ihan niinku pähkinöinen. Kilpailijat, tänään te pääsette tekemään. Nimittäin mä tapasin tässä Oksana, Sane ja Anitta. Latvialaisia hienoja rouvia. On 10 reipasta nuorukaista, jotka haluavat käydä ostamassa heille, mitä ikinä he tarvitsevatkaan, eikö niin? Kyllä. Okei, teillä on Aino, Mikko ja sinä. Minä, joo. Oksana, Sane ja Anitta ovat kirjoittaneet ostoslistansa luonnollisesti latvian kielellä. Ostoslistat löytyvät näistä kasseista. Kasseissa on myöskin tällainen pienimuotoinen Suomi-Latvia-minisanakirja, jonka olemme teitä varten rakentaneet. Meillä oli siis ne oli siis tämmönen niinku lappu, missä luki latviaksi niinku ainesosia, mitä torilta pitää etsiä. Aha. Ja sitten me saatiin sellainen pieni vihko, missä oli niinku sille perussanoja, ei ollut mitään lauseet, perussanoja, niinku, missä oli niinku, se oli niinku suomeksi, sit se oli, että mitä se tarkoittaa latviaksi, niinku ruoka-aineet ja näin. Ja sieltä meidän piti niinku, siellä ei löytynyt siis ihan kaikki. Sanotaan, että jos pähkinä on joku latviaksi, mutta sitten tuon ostoslistassa oli joku pähkinä. Eli onko se niinku pistäisi pähkinä? Okay, okay, se on vähän niinku pitää pohtia, että what the fuck that mean, mennä kysyä jengiltä. Mulla on nyt kato meidän ryhmälle visio. Nyt on meidän kaikkien chanssi kusettaa tää paska. Okei, hyvä. Me ostetaan nyt kaiken näköistä turhaa paskaa. Joona, et hei. Damn! Tuo on noin vittu. Ootko messis? Onks messis? Mitä menettävää meillä on? Ei no mitään. Ei, meillä on mitään menettävää. Mut mitä me sitten tehdään? Niinku ostetaan kaikkea kivaa. Kaikkea kivaa. Arbush? Ah, se on toi. Arbush? Arbush? Mun tuli semmonen fiilis, että tää menee ehkä vähän liian helpoksi muuten, jos kaikki vaan menee ja ostaa niinku ne kaikki tuotteet. Et mä halusin vähän niinku muutosta tähän peliin. Pelin muuttaja, pelimies. Onks tähän hätään sulla muuttunut sun myyrä epäily? No ainoa edelleen tossa nyt niinku, nyt kun sä heitit ton tohon, että pelataan peliä. Joo. Ja Mikko oli silleen, se oli vähän niinku kujalsi aluksi, mut sit se oli silleen, totta kai, näinhän tää pitää tehdä, se oli messissä. Joo. Siinä. Niin, okei, okay. Se voisi olla myyrä, mutta se vähän niinku tuli silleen valaistuminen, että okei. Okay. Tehän tää. Joo. Aino oli silleen, että pelataan tätä niin kuin normaalit ihmiset pelaista. Ja sit se oli se, että jäämme, että okei, mun täytyy nyt pelata teidän peliä. Niin, mä en usko, että yksikään teistä kolmesta on se myyrä edelleen. Joo. Aino alkoi vähän tissuttelee siinä silleen, että no, vähän niheesti lähti tohon teidän idean mukaan, mutta se lähti kuitenkin, kun oli ryhmäpainetta. Mm. Antoi meille 10 asiaa, niistä onnistuitte löytämään 2. 2 silti! Silti! Todella mua korpesi se, että miten voi olla mahdollista, ihmiset suoriutuu noin heikkotasoisesti yhdestä kauppareissusta. Pippa on vitun kypsä. Se on vitun done. Sitten meille selvisi, että tehdään niinku
yksilökilpailu, milloin mä heti tiesin, nyt jos tää on yksittäinen tehtävä, niin jos se myyrä on niinku loistanut nyt aikaisemmin, niin nyt on niinku sen aika sitten loistaa. Sun tehtävä on seuraava. Tuolla rannalla mun takana on 4 pöytää. Meidän pöytien päällä on kirjekuori. Sun tulee valita itsellesi yksi näistä kirjekuorista. Ensimmäisellä pöydällä on ainoastaan yksi kirje. Tässä kirjekuorassa on 150 euroa rahaa. Toisella pöydällä on 2 kirjekuoria. Toisessa näistä kirjekuorista on joker. Toisessa kirjekuorassa on miinus 100 euroa. Kolmannella pöydällä on 3 kirjekuoria. Yhdestä kirjekuorista... Tuo on tuollainen uppo rikasta rutiköyhää täältä. Se on just sitä, tää on vitun mielenkiintoinen. Mutta kahdessa muussa kirjekuoressa on miinus 300 euroa. Neljännellä pöydällä on 4 kirjekuoria. Yhdessä näistä kirjekuorista on immuniteetti. Se tarkoittaa sitä, että sinulla on varma jatkopaikka seuraavaan testiin. Mutta kolmessa muussa kuoressa on miinus 500 euroa. Pilliset kukaan ei ota tätä immuniteettia, kun toi on niin joo. Iso ällä. Tokaa tai kolmatta. Tokaa tai kolmatta, jengi tavoittelee. Ne ykköstä. Tässä on nyt pelissä oma ryhmä. Myyrä ehkä voisi ottaa ykkösen. Joo. Valinnat on tehty ja nyt on aika seistä niiden takana. Damn, damn. Okei, okay, Mira. 150. Oh. Miinus 100 euroa. Liian viattomat. Okei. Okay. Todennäköisesti tulee. Älkää ottako pahalla. Oi, miinus 300. Voi, vallu. Ottaa isolla riskillä. Se otti siis sen kolmannen. Joo. Missä oli 2 jokeri mahdollista. Seuraavaksi vuorossa on Joona. Tää on vittu miinus 500. Miinus 500. Vähemmän aplodeja siitä. En mä myöskään jotenkin yllättynyt siitä Joonan valinnasta. Oi. Jokeri. Ei, 2 jokeria. Damn, Noratti. Vittun kallis arvon. Peli haltuu, hei. Okei, Noora pelaa oman pussiin hyvin. Paljon me vedettiin ikään tästä? Sen sijaan te olette minulle velkaa 250 euroa. Ei otti iso L joukkueella. Mä otin iso L joukkueen puolella. Vapaa ilta on teillä edessä. Damn, joku tippuu nyt. Hyvät kilpailijat, mulla on nyt ekaa kertaa tilanteessa, missä joku teistä joutuu lähtemään kotiin. Mitä veikkaat? Tipuks mä? Ei, mä en jaksa uskoa, että sä tipuut. Mulla on edelleen niin kova vaino tohon Aino. Aino okay, lähtee menee. Aino tai Mira lähtee. Olen edelleen itse varma. Vähän soijaa Mikko, hei! Seuraavaksi Pyhi Mikko. Let's go. Mikko jatkossa. Joona. Damn! Sitten kun tuli mun nimi, niin siinä kohtaa niin kuin olin silleen niinku... Tavallaan jotenkin sydänkohtaa. Let's go! Ja jatkossa! Ja jatkossa! Oi. Vallu, sinä putoat ensimmäisenä myyräkilpailusta. Ei! Vallu! Oh. Ei! Täällä oli niin paljon hyviä pointteja ja kaikkia semmoista järjestelmällisyyttä ja voi... Oh my god! Tässä oli meininkiä. Tässä oli hyvä meininki. Se eka jakso oli vähän sellainen niinku... vähän tutustuttiin ja vähän lähdettiin kokeilemaan, mutta nyt alkoi heti tapahtua niinku. Vallu tippu. Eli Vallu on mennyt kaikki arvot ihan niinku mettää. No, tosi mettää, jos 10 kilpailijaa on. Hyvä jakso. Onks herännyt uusia epäilyksiä? Aino ei tippunut nyt vielä sulle. Ilari on ottanut tolleen leuan pystyyn ja kivasti roolia, mutta jotenkin luottavainen fiilis siihen Ilari edelleen. Joo. Ei sitä kyllä tiiä, se on kyllä ovella paska. Ja tosiaan, jos sulla on kommentteihin heitettävää jotain, esimerkiksi ketä vieraita sä haluaisit tai ketä sä kelaat, että myyrä on, niin ei muuta kuin tykkäilemään ja kommentoimaan muiden kommenteista. Siis tykkäilemään muiden kommenteista ja kommentoimaan itse. Ehdottomasti. Jos tykkäät tästä sarjasta, niin heitä peukku ylös ja tilaa kanava. Me ollaan Koukus. Meillä on makea meininki tänä keväänä ja me painetaan monta video bulilla. Let's go! Hei, palataan ensi tiistaina uuden myyräjakson kanssa ja hei torstaina tulee taas Ex on the Beach ja nähdään silloin. Just näin se on. Siinä asti morjesta, morjesta! What's up?